Proma meni hyvin. Ehkä enemmän sitä seksiä olisi kannut sieltä yleisönkin puolelta, mutta ehkä se korjaantuu sitten näytöksissä. Ja tosi hyvin promotion lähtee vähän tälleen, että apua, mutta siis me ollaan ihan törkeen seksikkäitä ja sähäkkiä ja ryhkeitä. Että... siis, tää on täydellistä. Nautitaan tästä olosta yhdessä ja sillä tavalla. Hyvin meni, jännitti ainakin näin paljon, mutta tota niin, fiilis oli hauskaa. Olisi paremminkin mennyt, mutta tosi hyvä. Mennäänkö uudestaan? Aivan mahtavaa, aivan mahtavaa. Sokuseessa tekee parhaansa. Aina voi vähän improvisoida. Kusoi näin jazz. Keinukaan silleen nopeesti, ettei jää se alentaa. Niin kun tulee se, minkä selkeästä tulee? Me koulussa tiedettiin, että meillä tulee kolmantena vuonna tällainen isompi projekti, mikä on perinteisesti ollut nyt. Tämä on viides kerta, kun tällaista musikaalia alettiin kaavailla. Ja meillä oli ryhmän kanssa heti selkeät sävelet, että halutaan semmoinen musikaali, mikä sykähdyttää mahdollisimman laajasti. Ja sitten osalla ihmisistä tai suurella osalla oli tietty palo tähän Chicago-musikaaliin ja sitten ajateltiin, että miksei, ja alettiin tekemään sitten töitä tämän asian eteen. Yritettiin saada niitä oikeuksia Suomesta, mutta meillä oli semmoinen tilanne, että nämä suomennokset oli jäädytetty, ja jonka takia meille niitä oikeuksia Suomesta sitten myönnetty. Lähdettiin hakemaan niitä oikeuksia sitten vähän kauempaa, eli Jenkeistä asti yritettiin saada yhteyttä, että me halutaan tehdä tämä ja me halutaan just Chicago, että please. Ja siinä hommassa meni kuukausia, välillä ei vastattu ollenkaan ja välillä vähän nihkeämmin sitten vastattiin kuitenkin jotain, mutta asia eteni tosi hitaasti. Ja sitten loppupeleissä tämän kuukausien kamppailun jälkeen selkisi, että me saadaan musikaali sen takia. Me oltiin otettu yhteyttä tähän itse kirjailijaan, joka on suomentanut tämän Chicagon. Ja hän on Lauri Sipari. Ja sieltä tuli vastaus, että kyllä. Tekstiä ei saa käyttää, mutta mitään muutoksia tai sellaista tekstiin ei saa tehdä sillä ehdolla. Ja näin me saatiin sitten oikeudet ja tehtiin sopimukset ja tässä ollaan. Korosta Anssi, korosta sitä lasta, tarkoitan lapsi, siinä alussa, kun se ensin on sanonut, että tuo odottaa niin lasta. Sitten niin lapsi. Joo, ja lapsi. Joo, se korostaa sillä nimenomaan, että se saa... Mä oon monta kertaa verrannut ohjaajan työtä maalaamiseen. Ja se on vähän sellaista, että jos ajatellaan, että on kangas, mihin ruvetaan tekemään ensin taustaväri, sitten hahmotellaan pikkusen muotoa, mitä siinä tapahtuu, mitkä on tapahtumapaikat, mikä maisema, ylipäätään vähän muotoa. Ja sitten pikkuhiljaa aletaan lisäämään yksityiskohtia. Ja aivan viimeiseksi niin kun, tällaiset niin kun kuiva sivellin vedot, että mistä saadaan tämmöisiä yksityiskohtia mukaan. Eli ensin hahmotaan kokonaisuus ja sen jälkeen ruvetaan tavallaan lisäämään aina sinne uutta. Okei, hyvä. Mennään eteenpäin siitä. Minun. Frankiutti, tule pois. Mä en todella. Meillä on näyttämöharjoitukset aina keskiviikkoisin. Ja ne on semmoisia, että aluksi kokoonnutaan ja siinä nopeat semmoiset infot vaihdetaan. Ja sitten pidetään nopea lämmittely ja sitten lähdetään käymään yleensä niin kuin ihan alusta sitä näytelmää. Joko sitten ihan kokonaan tai sitten niin kuin keskitytään jompaan kumpaan puoliskoon. Ja yleensä aluksi aina hinkataan niitä kohtauksia, että katsotaan vähän, että millä mallilla ne niin kuin tällä hetkellä on. Ja sitten
ohjaaja sanoo omat mietteensä. Hyvät naiset ja vain naiset, tervetuloa seuraamaan syntisen hyvää maistiaista Chicago Musikaalista. Olkaa hyvä. Ymmärrettävää, ymmärrettävää, järkeen käyvästi käsitettävää, puolustettavaa, syyte laukeaa, selvää on päälle karkaus ja itse puolustus. Nämähän on ollut meille tosi mielenkiintoisia, koska tässä pitää tosiaan paneutua siihen johonkin tyyliin tai historiaan tai johonkin teemaan ja aiheeseen, niin nämä on kyllä tosi mielenkiintoisia ja aikaisemmista kokemuksista, niin nämä on ollut tosi onnistuneita meidän näkövinkkelistä. Tässähän on tosi paljon tämmöistä läikettä ja välkettä ja kimallusta ja paljettia ja strassia mahdollisesti. Niin. Pukuja tehdään tosiaan hyvin monella tavalla. Tässä niin nämä pääroolin esittäjien vaatteet, niin ne on näiden naisten, niin ne kaavoitetaan itse ja ne tehdään ihan alusta asti. Mutta sitten näiden kapareitanssijoiden puvut, niin me on tehty kirpparikierrosta. Ja tässä on esimerkiksi yksi mekko, joka tämä oli pitkä. Tähän laitetaan mahdollisesti paljetteja pääntiehen helmaan tai joku. Ei me nyt mitään röyhelöitä eikä rimpsua laiteta, mutta ehkä jotain tuonne helmaan laitetaan. Kyllä me on perehdytty tosi paljon. Sen takia täällä on näitä kirjoja ja sitten me on perehdytty 20-luvun vaatetukseen muutenkin, miltä 20-luku on näyttänyt. Ja sitten erityisesti näihin kapareasuihin, että miltä kapareasut näyttää. Ja filmejä on, mitä me on tosiaan seurattu ja katsottu. Kyllä kun sulla on hiukset ja meikit, niin kyllä sun on paljon helpompi päästä siihen rooliin sisälle ja eläytyä siihen. Kyllä se niin on, että sä saat paljon enemmän irti siitä, kun sä tiedät, että sä näytät just siltä henkilöltä, miltä sun pitää näyttää lavalta, niin se on paljon helpompi sitten olla se henkilö sitten ja käyttäytyy niin kuin sitten se henkilö käyttäytyy siinä esityksessä. No siis lavallahan kaikki meikki on tummempaa, että siinä on niin kuin varjostukset ja kaikki elementit on tummempia. No miehillä tulee oikeastaan vaaleat pohjat ja korostetaan kulmakarvoja ja piirteitä, että naisille sitten tulee on huulta, on silmämeikit, varjostukset, pohjat, kaikki mahdollista, koska tämä on niin burleskihenkinen, niin pitää olla oikein naisellisia meikkejä. No niin, katsotaan täällä tämä seremoniamestari. Vähän tummempi, tarvitsisiko tummemman kaaren tuohon, mutta saisiko lähikuvan vielä silmiä, että pikkasen tummemman kaaren, joo, tuohon. Hyvä toinen silmä, joo. No mennään eteenpäin tuota. Ei parane häiritä näitä, nämä on aika tarkkoja nämä. Nyt sitten täällä tämä meidän niin sanotusti luokan seniori, eli Elina. Elina ollaan nyt pyritty nuorentamaan tässä ja kyllä tässä on onnistuttu. Nyt huitelee 40 tosiaan tässä. Anssi valehtelee. Ja sitten seuraavana Billy Flynn, eli kuten naiset sanovat, tahtoo Billin. Ja katsotaan se, että onko Billille jotain sanaa. Näillä mennään. Hyvältä näyttää. Ja sitten Velma Kelly. Velma Kelly on saanut tämän roolin, koska kuten huomaatte, moni on nähnyt legendaarisen elokuvan Leijona kuningas. Niin meidän Terje näyttää aivan Leijona kuningas -elokuvan Scarilta. Joten kun tarkastelette, niin tämä harmahtava meikki, voidaan vielä korostaa tätä juttua. Ja sitten vielä viimeisenä meillä on täällä, kuten sanotaan, when you're good to mama, mama's good to you. Joten moi. Siinä on mama.
sillä on paljon seteleitä tuolla rintsikoiden välissä. Sillä lailla. Mutta tässä on tämmöinen kierros. Kiitos tästä. Nähdään taas. Hei hei. Tämä on tosi iso määrä niin kuin ihmisiä, ketä tässä hommassa pyörii, vaikka ei sitä niin kuin ehkä itse katsojana ymmärrä, että kun sä tuut esitykseen, että se on, että mitä kaikkea siellä niin kuin taustalla pyörii. Että se on tosi iso tällainen systeemi. Oh. On tää rankkaa, kun pitää kaksi vielä. Se tikku tuli. Kaikki meillä, ketkä on lavalla, niin kaikki myös on mukana tässä tuotannossa. Et se on tosi myös sillä lailla haastavaa itse jokaiselle, ei pelkästään mulle, vaan kaikille muillekin. Et kuinka sä niinku lataat kaikki panokset ensin tuotantoon, mutta sun pitää niinku ladata vielä toiset panokset siihen näyttämötyöhön ja siellä tehdä sitä roolityötä. Et se on vähän sellaista kamppailua itsensä kanssa, mutta kyllä se kasvattaa niinku aika paljon loppupeleissä, kun sä huomaat, että sä pystyt hallitsemaan noin niinku kaksi suurta aluetta itsessäsi, niin se on tosi, tosi kova työ, minkä siinä saa aikaa ja kyllä se palkitsee. Kassakilahtaa.